korvaava. Kiukkuinen onnekas myy! Nyt sinä herätit minut ja makuupussi on syöty. Mitä sinä oikein puuhaat? Tällä tavalla? Tämä on hauska! No jaa. Oli miten oli, se on jo unohtanut kaiken ja minä aion tehdä sen hännästä muhvin. Koko komppania rantaan päin käännös! Ala painua! No mutta juokse nyt, etkö sinä osaa edes hyppiä? Eikö sinussa ole yhtään puhtia? Tahdotko, että annan sinulle oikein kunnon selkäsauna, mitä? Tai juuri unta, että asuin vesimelonissa. Minä näin muumipeikon kömpivän takkaan. Katin kontit, sanoisi äitini. Nipsu, minä muistan tämän, puren sinua, kun näin sinut taas. Jos putoan täältä, niin minusta tulee muhennusta. Jaaha, minä muuttaisin sinut limaiseksi rupikonnaksi. Mörkö voi tulla tänne. Teidän äidillänne ei ole huumorintajua. Me lähdemme merille, merille ja pääsemme myös perille, merille, perille. Kehtaankin purra minua takapuoleen. Minä liikutan jalkoja paljon nopeammin kuin muumipeikko. Nipsu kävelee koko loppuelämänsä kuin taskurapu. Älä vingu, riittää kun tuuli vinkuu. Minua hyökättää. Muumipappa. Hii, vihdoinkin sinä heräät. Sinä näit kaameaa unta. Muumivamma, hauskaa, että vihdoinkin heräät. Herätyskellosi oli pysähtynyt, vaikka kevät on täällä, mutta nyt sinä olet hereillä. Käykää kiinni, syökää kunnes halkeatte. Piimasillit tulee taas. Voi ei, ei nyt. Hei, älkää lähtekö vielä! Odottakaa minua! Tässä sinun pitää ottaa selville, mihin järjestykseen hevulinkukat tulee istuttaa. Saat yrittää oikeaa vastausta 8 kertaa. Vedä siemenpussista 3 kukkaa kukkapenkkiin ja napsauta kauempana olevaa muovipeitettä, kun olet valmis. Keksitäänkö jotain konnuuksia? Muumipeikko, herää jo ja tule ulos leikkimään. Sisällä voi leikkiä kaikenlaista. Jos napsautat minua, minä laulan sinulle remakan laulun. Kävin pyytämässä anteeksi, en enää koskaan tee niin. Tiedättekö, mikä on maailman vaikein sana? Se on räpylä, käpälä, jäkälä, mäkäräinen. Olisi mukava tietää, kuka pölvästi suunnitteli näin epäkäytännöllisen sateenvarjon. Eihän tätä saa kiinni millään ilveellä. Minä en koskaan poimi näitä. Myrkkysiedet ovat paljon hauskempia. Nyt te saatte ruokaa. Täältä löytyi vain papuja, mutta niitä saa syödä niin paljon, että napaa paukkuu. Ja varokaa vaan, jos yllätän teidät työntämästä niitä nenäänne. Eipä ei, muumi. Nipsu, Niiskuneiti ja minä olemme tässä odotelleet, että joku tulisi kanssamme pelaamaan. Niin. Olen laatinut koko kesän kysymysleikkiäni. Moi sinua, pöhköä peikkoa. Leheltä piti. Haluaisin pihvin. Etevää, muumimamma. Niin romanttista. Ihan henki menee. Muumi käytti miekan väärää päätä. Kivenheiton päässä! Kyllä sinä minut muistat! Jos et muista, niin saat katua! Ruvetaan seurustelemaan. Sinusta tulee poikaystäväni! Sen kun lennätte, alkakaa laputtaa! Nyt minä luovutan! En minä halunnutkaan pyydystää teitä! Menkää ja lentäkää niin kauas kuin ikinä tahdotte, ihan sama vaikka ei koskaan enää tavata.
tiedän. En otakaan totteja, vaan vien hänelle kärpässien ja hän tulee kiukkuiseksi ja unohtaa mokaman nuuskan muikkusen. Sehän rouskuu. Enpä olisi arvannut. Ja sitä on paljon. Vieläkö sinä olet siinä? Sinun takiasi! Olen ihan hereillä! Tänä talvena minä näytän kaikille, miten pikkumyy laskee mäkeä! Älä pelkää! En kerro Viljoonkalle, että piistit sen! Pikkumyy on nimeni, ei persoonani. Minä laitan kattilan tulelle. Maalikattilan! Selvitän totuuden, senkin jekkuileva röhny. Melkoista jaarittelua ja aivan kelvotonta kielioppia. Tuo Brutus kutsui sen takaisin. Onpa siinä valtava kivenmurikka! Mitä? En minä, Laura. Om ni hade kört bort de där lorthönsen så kanske de skulle ha byggt bo någon annanstans. Kanske i Filivjonkans skorsten. Här ligger Kossus Kossus som dansade en sommar i frid och mal med. Jag kände en gång en som blev biten av en moster. Just så där i tummen. Jo, den föll av. Det är mycket farligt just med släktingar. De är särskilt giftiga. Muumintrollen ligger fortfarande och sover och verkar inte alls oroliga över festen de ska ha. Kom med in så väcker vi dem genast. Jag hoppas mustiks muututtiin. Myy virkkoi vain ja nauroi niin, et ihan hengen nauru vei. Nyt siitä tuli lituskaa, tokaisi myy. Vaan kuinka sitten kävikään?